Vitu mulkku. Tervetuloa te... kun sinäkö se vaan olitkin? No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Sehän ois taas viikonloppuna, lauantai tais olla, joo. Vii vittu. Minäkin joskus ennen vanhaa siihen osallistuin ja kyllä mä mielessäni ihan hyvin pärjäsin, että toiseksi jäi, kun siinä on kaksi osallistujat. Joo, mut tuo ei peräpiä sitten varas, se on vienyt moneen nuori immäisen hengen tuokin ralliharrastus, mutta ja semmoista se elämä on, että välillä sitä kuoloa ja välillä sitä jää henkiin. Oonhan varovainen, että kerranhan me vuottiailla eletään. Kyllä minä ennakkonahan itsekin olen kyllä melkoinen kalamies. Minä muistan, kun 60-luvun vai 70-luvun. Haista vittu! Kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella oltiin Irman kanssa uistelemaan. Minä katselin, kun siinä maakohdulla oli semmoinen ihme musta köykymätä päin. Mutta siinä se Irma sitten rupesi kirjoittamaan, krokotiili syöttee! Eihän se vielä mikään krokotiili ollut, kun se oli saukko.
terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietty hinnasta sovitaan, niin ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla, ainakin. Ota toi mun ferkkyä.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. Kyllä täällä maakin kohtelu on aika kaltoa tätä minunkin bisnestä. Ihmiset valittaa, että kun ei oo rahaa oikein mitään ostu, niin voiko te ihmetyttää, että mitenkä sitä sitten siihen kaljaan riittää rahaa, vaikka ei ole minna oo rahaa, niin kyllä kaljaa pitää silti saada. No, onkaan se nyt minun kannalta ihan hyvä juttu sekin. Kiitos ja hellu rei. Haista vittu! Vitu mulkku!